Meidän aiheena on Planning Supply and Demand in a Supply Chain, joka kääntyy Toyotan kysynnän ja tarjonnan suunnittelutoimitusketjussa. Toyota on autonvalmistaja, joka perustettiin vuonna 1937 Kiichiro Toyodan toimesta. Se oli alun perin Toyota Automatic Loom Worksin osa, jonka Kiichiron isä Sakichi Toyoda on perustanut vuonna 1926. Se pääkonttori on Toyota Cityssä, Japanissa, eli silloin ihan oma kaupunki, ja sillä on noin 380 000 työntekijää 72 eri tehtaassa, pääasiassa Japanissa, Aasiassa, Pohjois-Amerikassa, myös Euroopassa, ja sen liikevaihto oli yli $300 miljardia vuonna 2024. Toyotan ytimessä toimii tämä Toyotan tuotantomalli tai tuotantojärjestelmä nimellä Toyota Production System. Ja legenda sanoo, että tämä tuotantomalli on saanut inspiraationsa 50-luvulla, kun sen isänä pidetty Taiichi Ono ja kaverit oli tutustumassa Fordin tehtaalla Yhdysvalloissa, mutta ne oli kuitenkin eniten vaikuttuneita paikallisen Piggly Wiggly supermarketin toiminnasta. Siihen aikaan Japanissa ei ollut näitä nykyaikaisia supermarketteja, jossa asiakkaat saa ottaa hyllystä vapaasti mitä ne haluaa, ja niin hyllyjä täytetään sen mukaan. He olivat niin vaikuttuneita tästä, että he päätti perustaa heidän koko auton valmistusjärjestelmän tämän pohjalle. Toyota Production System koostuu eri pilareista. Tärkein niistä on tämä just-in-time tuotantostrategia, eli tehdään oikea määrä oikeaan aikaan, pidetään tuotantoerät pieninä, varastot mahdollisimman pieniä ja valmistetaan myynnin mukana. Toinen pilari on Jidoka, joka löyhästi suomennettuna tarkoittaa ihmisen ja automaation yhdistämistä. Käytännössä se meinaa, että tuotantolinjat pysäytetään heti, jos tulee ongelma, ja myös työkierrot pysäytetään joka kierroksen jälkeen, jotta laatu päästään tarkastamaan joka vaiheessa, eikä virheet kasaudu seuraavan prosessin ongelmaksi. Sitten meillä on Kaizen tämmöinen systemaattinen jatkuvan parantamisen järjestelmä, jossa prosesseja optimoidaan loputtomasti. Tehdään pieniä parannuksia, joiden nettovaikutus on sitten suuri. Heillä on myös käytössä tämä Kanban materiaalihallinta, joka käytännössä meinaa, että joka liikkuvalla tavaralla tehtaassa on oma kortti, missä näkyy määrä, osoite ja näin. Mikään ei liiku ilman näitä kortteja, ja niiden avulla pystytään seuraamaan tarkasti, mikä liikkuu, koska liikkuu, missä liikkuu, kuinka kauan siihen kestää. Sitten on heijunka, eli tuotannon kuormituksen tasaus- tai jaksotusjärjestelmä, jolla tasataan tuotantokuormia. Tässä nähdään yleiskaavio tästä Toyota Production Systemistä. Eli tässä kohtaa jälleen myyjän kohdalla tapahtuu kysynnän ennustamista ja suunnittelua. Kysyntää ennustetaan ja suunnitellaan eri tavalla Japanissa kuin ulkomailla. Japanissa heillä on käytössä kuukausittainen ja viikoittainen suunnittelurytmi, joka perustuu isojen jälleenmyyjien ennusteisiin ja toteutuneisiin tilauksiin. Eli se on pääasiassa toimii pull-prosesseina. Ainut mikä siinä ei ole pull on se, että isommat jälleenmyyjät saa ennusteiden perusteella isompia varastoja, ei kuitenkaan mitään valtavia. Se pyritään pitämään kysyntään perustuvana, tämä Japanin tuotanto. Ulkomailla taas on asia hieman toisin. Siellä on vuosittainen ja kuukausittainen suunnittelurytmi. Se on paljon enemmän riippuvainen ennusteista ja esisuunnittelusta. Heillä on joka maassa tämmöinen maakohtainen maahantuoja, joka koordinoi ikään kuin sen alla toimivia jälleenmyyjiä. Se ei ole yhtä joustava kuin Japanin tuotanto. Se ei ole myöskään jälleenmyyjille yhtä joustava. He ei pysty yhtä myöhään tuotantovaiheessa vaihtamaan heidän tilauksiaan esimerkiksi. Ja se on enemmän push-prosesseihin tämmöinen perinteisempi autoteollisuuden toimintamalli. Tässä kohtaa on sitten tuotannon suunnittelua. Eli tuotantotilauksesta menee tuotantosuunnitelmaan, jota taas tasataan tällä heijunka-jaksotusjärjestelmällä. Kuvassa nähdään, Toyota on tehnyt 9 miljoonaa autoa vuonna 2025, joista 44% on Japanissa.
sitten Pohjois-Amerikassa, Aasiassa, vähän Euroopassa. He määrittelee tämmöisen tuotantolaitos- ja tuotantolinjakohtaisen kapasiteetin, jonka avulla ennustetaan paljonko tiettyä automallia, autokonfiguraatiota tai kriittisimpiä osia, kuten moottoreita, tietty tehdas pystyy valmistamaan. Aina kuitenkin toteutuneet tilaukset ohjaa tuotannon suunnittelua, eli näitä tuotantosuunnitelmia hienosäädetään ja usein on käytössä semmoinen viikkokohtainen ylimääräinen tuotantosuunnitelma. Tässä kohtaa käytetään myös heijunkka eli tuotantokapasiteetin tasaamista, jolla vältetään pullonkauloja ja tämmöisiä tyhjiä hetkiä tuotannossa. Tässä kohtaa Toyota Production Systemia toimii taas tämä meidän alihankkijat. Toyotan autot koostuu 30 000 eri osasta, ja näiden osien hankkiminen on minkä tahansa autonvalmistajan se kriittisin ongelma, mikä heidän pitää ratkaista. Nämä 30 000 eri osaa muodostaa tämmöisiä valtavia alihankkijoiden verkostoja, joita on esitetty tuossa oikealla kuvassa. Siellä esim. Vasemmassa ylänurkassa näkyy punaisena pisteenä Toyota keskellä ja tason 1 alihankkijat tuossa pilvenä ympärillä. Ja tuossa seuraava kuva oikealla SN2 nähdään taas esimerkiksi pienemmistä japanilaisista elektroniikkakomponenttitoimittajista koostuva sekamelska. Toyota lähtee soveltamaan tätä heidän strategiaansa sillä, että tuotantolinjoilla on varastossa aina minimimäärä osia, jolla auton tuotanto voidaan aloittaa. Ja tätä tuotantolinjaa edeltävällä prosessilla on varastossa esivalmistettuja osia, joista tuotantolinja saa käyttämiensä osiensa tilalle uudet osat. Ja tämä sama edeltävä prosessi, heillä on valmiina myös raaka-aineet, mistä voi valmistaa uudet osat. Ja tämä sama sykli toistuu koko tuotannon ajan ja samoin koko toimitusketjun ajan. Mutta käytännössä tuotantolinjalla käytetyt tavarat aktivoi koko tämän toimitusketjun toimimaan ja toimittamaan heille sitä tavaraa, mitä he tarvitsevat nopeasti ja luotettavasti ja jatkuvasti. Alihankkijat on tosi tärkeitä Toyotalle, melkein varmaan tärkein heidän toimintamallinsa komponentti, joten alihankkijoita ei valita pelkästään halvan hinnan perusteella, vaan tärkeämpää on todennettu suorituskyky ja luotettavuus. He pyrkivät myös sitouttamaan alihankkijoita esimerkiksi omistusosuuksilla alihankkijayrityksissä. Lähteiden mukaan esim. Toyota omistaa yli 10% ainakin 40 sen alihankkijayrityksessä, joissakin paljon enemmän. Ja järjestäytymisellä se tarkoittaa varsinkin tässä Japanissa, missä sanotaan Toyotan muodostavan semmoisen niin kutsutun vertikaalisen keiretsu-ryhmän, joka on Japanin teollisuudelle tyypillinen alihankkijoiden ja toimijoiden tämmöinen ryhmittyminen, missä pienemmät alihankkijat järjestäytyy jonkun ison teollisuuden valmistajan alle. Se, miten se eroaa ehkä perinteisistä alihankkijasuhteista on se, että heillä on omia johtoryhmiä, ne on erittäin virallisia. Siellä on omat päättäjät, omat säädökset, jolla sitten varmistetaan, että tämä Toyotan ajatusmalli jatkuu myös siellä toimitusketjussa asti. Autoteollisuuden toimitusketjut koostuu yleensä eri tasoista. Eli ykköstasolla on OEM, Original Equipment Manufacturer, kuten Toyota. Ja sitten seuraavalla tasolla on ykköstason toimittajat, jotka voidaan ajatella, että vaan Toyotalle. Kakkostason toimittajat toimittaa vaan ykköstasolle ja niin edelleen. Eri lähteiden mukaan näistä alihankkijoiden määristä tulee eri arvioita. 400-600 ykköstason toimijaa, jopa 10 000 kakkostason, 20 000 kolmostason ja jos mennään nelostasolle, niin niitä on jo melkein 30 000. Toyota pyrkii tilaamaan isompia kokonaisuuksia suoraan tason 1 alihankkijoilta, esimerkiksi moottoreita, jotain valmiiksi kokoonpantuja isompia kokonaisuuksia. Se myös antaa tason 1 alihankkijoille suuremman suunnitteluvastuun. Esim. He voi tilata
jarrujärjestelmän, jolle annetaan ohjeeksi vaan, että sen pitää pysäyttää X kilogrammapainoinen auto Y-metrin matkalla. Että te ei välttämättä lähetä niin kuin tarkkoja piirustuksia alihankkijalle, minkä mukaan he valmistaa joka ikisen pikkukomponentin, vaan niille annetaan tosiaan suurempi suunnitteluvastuus ja osuus siinä valmistusprosessissa. Yhteenvetona tämä Toyotan tuotantomallihan on erittäin menestynyt tuotantomalli, jota moni eri yritys on kopioinut vuosien saatossa. Ja tämähän ei keskity pelkästään autoteollisuuteen, että sitä on monen muun teollisuusalan yritykset myös kopioinut. Pääasiassa valmistava teollisuus on tähän niin kutsuttuun lean-tuotantoon enemmän erikoistuneita. Tuossa ylhäällä nähdään Toyotan voittoja, eli se oli viime vuonna noin 40 miljardia voitolla, eli ihan hyvin menee. Toiminnassa on kuitenkin riskinsä, varsinkin Toyotan tapauksessa toimitusketju on hyvin keskittynyt Japaniin. Ja on ollut tapauksia tässä vuosien saatossa, missä esimerkiksi maanjäristykset on aiheuttanut vakavia katkoksia toimitusketjussa. Ja ylipäätään riskinä on riippuvaisuus alihankkijoista, eli yhden heikoimman lenkin katkeaminen voi aiheuttaa vakavia ongelmia koko ketjussa. Tästä esimerkkinä COVID-aikaan oli tapaus, jossa yksi COVID-tartunta vietnamilaisella johtokokoonpanojen valmistajalla johti siihen, että Toyota joutui laskemaan sen tuotanto-outputtia 40% siinä kuussa. Se voi olla hyvin pienestä kiinni. Autossa on niin kymmeniä tuhansia eri osia ja siellä on moni sellaisia, mitä ilman sitä ei voi valmistaa, joten yksikin voi olla ratkaiseva joskus. Mitä mä neuvottaisin Toyotaa tekemään on ehkä intuitio sanoo, että heidät pitäisi suostutella varastoimaan tavaraa tällaisia pahan päivän varalta. Se on niin täysin vastaan tätä Toyotan toimintamallia, joten siten he tuskin tulee tekemään. Joten ehkä ainoaksi vaihtoehdoksi jää niin kuin parempi markkina-analyysin teko, koittaa tutkia trendejä ja maailman tapahtumia ja tällaisia. Mutta erittäin vähän neuvoja löytyy näinkin menestyneelle yritykselle.